partaan ne mulkerot tulee tähän ja sitten ottaa Hei hei, hyvä moi. Viimeisen kerran. täältä perkele. Onko siellä? Uuteen tähän kamera päällä. No menkää nyt. Mieti, se ei selvi se kamera. No muistikortti selviää vittu vaikka räjähdys. Se on pääasia. Mikä on Monenko osoite mekaan muuta? Miten niin? Ai jos tiputaan niinkö? Joo. Tosi jos toi tiputaan, ei sinä enää. No siis tossa on puita kyllä pehmentämässä. Mä oon kerran käännän tuolla. Kävit sä sillä ihan ylhäällä? Joo. En uskaltanut astua siihen tohon kopilaattialle se ei riitä luottamus. Nää mä mennä edeltä. No menkää. Ei tuo kyllä niin paha. Minä luulen, että vittu tippuu. Pirkele. Olis pitänyt ottaa se suojapaska tähän kameraan, niin sitä saati sitä kunnolla. Ei tämmönen kyllä musta ollut tuossa. Voi näistä hitsit pettää. Niin. Menkää työ ensin ylös, mä voin tulla siitä. Tää on se kuumutussektori. Tän jälkeen alkaa mennä. Ette kai työ pelkää korkeita paikkoja. Ei vittu, nyt tää paska sortuu. Tää on ruosteen. Hyvä, nyt ruppee tuulemaan. Joo. Älkää paukutelkosta. Vittu kun oli se kiinni, kun laittoi sen päähän. Yksi käsi pois se Mene käytöstä. nyt saatana. Siinä on enää kaksi tasannetta. Joo. Mä oon miettinyt mikä tuo soraamon tuolla. Joo, mä katoin kans sitä. Hyvin tältä kyllä näkee sinne. Tuo piipittäjä on tuolla. Käärien on siihen. Nyt vetäisin kyllä niskakortin, kun näin tai korkeammalle. No, No, on tässä parannusta taas edelliseen, sitten ensi kerralla ykkösoudella. no. No siis, se pääsee, kun tänään on puolustusvoimat aikoinaan rakentanut, niin toivotaan nyt Jumalan kättä. No niin. Perkele, sanon suoraan. Ovia ei ole. Käpöistäpä sinne sisälle, se on pelkkää puuttua. En taida mennä. En mä nyt viimeksikään. Täällä on viime käynnin jälkeen käynyt joku. Viime käynnin jälkeen täällä on käynyt joku. Miksi sinä menet? Hyvät on näkymät. Todella. Siellä on haamu. Pitkälahden APC. Pitkälahden. Joo, Pitkälahti näkyy tuolla vilkuttaa. Näkyykö se mukaan siitä? Tästä ei näy. Joo, no se torni näkyy tästä. Joo, puut on tiellä. Mietin, että käydään kohta tuossa tuon aijan luona, kato mikä on se kiertää tätä aluetta. Sehän on ennen ollut sähköistetty vissi. Ainakin siinä jotain semmosia... Niin, niitä oli siellä jossain.
Joo, eiköhän tää voi täältä jo laskeutua. Ensi kerralla kytken päähän ja pitää ton ylhäälle taas. Eikö sulla riitä tuota... Ei jäänyt kevään uusi. Mikä? Eikö sulla jäänyt... Siis... Pelottaako kameran puolesta? Vittu kun tää on vittu pitkä. Onhan tässä kumminkin se 300 ja kiinni. Ei oo ees mitään laittaa ranteeseen tai mitään. Mulla tuli mukana tässä semmonen hihnä, enpä Joo, älynyt. mullakin on niitä kiinnikkeitä, semmonen vitumonen pino on mä raahaan. Nyt on sitä. Pojat on siellä. Menisikö YouTubeen laittaa? Mitähän tuo? Nyt olis voinut niitä kuvia ottaa ja kirjoittaa perkele se artikkelin tästä paikasta. Eipä oo kameraa. Minä kuulen aina. Onks vaan nyt? Joo. Voi vittu.